Halutessanne voitte nousta välillä jaloittelemaan, mutta muistamme koronaturvallisuusohjeet koko tilaisuuden ajan. Ohjelmamme jatkuu nyt musiikkiosuudella, jonka juontaa mutkaton Kirvun poika toisessa polvessa. Hän on musisoinut jo yli 50 vuotta ja tehnyt TV:ssä ja radiossa juontohommia yli 30 vuotta. Ja hän on pitänyt Karjalaa kunniassa tekemällä ja levyttämällä useita Karjala-aiheisia kappaleita. Olkaa hyvät, Eki Antunen. Oikein hyvää karjalaista kesäjuhlaa teille kaikille. On tosi kiva, että täällä Lahdessa sade tulee silloin, kun se pitää, ja kun juhla alkaa, niin kaikki on kunnossa. Ja hienoa, että evakon tytär Seija Vanhatalo aloitti tämän evakkotarinan kertomisen. Sitä me saadaan varmasti kuulla tässä musiikkiosuuden lomassa ihan mukavasti. Ja tänne Lahteenhan on aina hyvä tulla, jos virtuaalisesti ajatellaan tiekylttejä, niin siellähän varmaan teille sydämissä ja mielessä jo luki näin, että lustiko tulitta, eiks vaan? Olisi se toista, jos mentäisiin vaikka Pohjanmaalle, jossa lukee, että teitä ei suolata, tai Savoon, jossa lukee, että varokee rouvan paikkoja. No, nämä on näitä. Tässä musiikkiosuudessa on tarjolla paljon karjalaisaiheista laulua ja esittäjiä ja kyllähän me karjalaiset ollaan aina sen verran omahyväsi, että eiks niin, että tämän maan musiikki ynnä viihdepuoli, niin se olisi aika kevyttä ilma karjalaisia. Mitä olette mieltä? Pannaanko aplodit karjalaisille? Anna pannaan! Ja sehän me tiedetään, että Suomihan on ollut kaupankin jossain kohtaan, kun savolainen ja karjalainen kohtasivat. Onneksi tuota mallaspäissä kävi niin, että tuota savolainen ei myyntkään koko Suomeen karjalaisille, vaikka olisi ostan sen. No, ajatellaan sitten tätä pandemia-aikaa. Otetaanpas vaikka Kirvun vaakuna esiin, niin siellähän on koko maailma tervehtii tänä päivänä näin, eikö vaan? Tehdäänkö tervehdykset sielläkin? Ja sitten päälle vielä näin, että ilman haitaria, niin olisikohan tässä koko valtakuntaa, mitä tuumaatte. Kiitos Westerisen Vili ja monen muun. No niin, mutta tänään ei höpötellä turhiin ja niin kuin Seijakin sanoi tuossa, niin täällä ei sitten hallailla turhaa eikä pussailla, että pidetään ne pandemia-asiat kunnossa. Ja mennään ensimmäiseen parivaljakkoon, jossa tulee solistina estraadille mies, jonka isä Ukko työskenteli Syvärillä voimalaitoksella ja haavoittui vuonna 1944 asemasodassa. Ja hän on Suomen ensimmäisiä saksofonisoiton musiikin maistereita. Voisi sanoa, että hän työskentelyy Viipurin musiikkiopistossa, joka on nykyisin Lahden konservatorio. Ja hän on oikea tittelikin. Hänen henkilökortislukko on näin, että hän on tangoprinssi vuosimalli 1992. Ja viime aikojen koteihin on saatu, niin kuin tämäkin lähetys, kaikki mukaan myöskin siellä ruutujen ääressä suora lähetys Lahden videokuvaajien toimesta. Tämä solisti oli viime keväänä meidän olohuoneissa Lahti Sinfonian kanssa, josta saatiin kuulla ja nähdä upea konsertti. Ja tänä päivänä hän tekee paljon konsertteja, muun muassa juuri Iskelmä Finlandia palkitun Arja Korisevan kanssa. Levyalbumeita on useita ja taitaa Mihel olla oikein myöskin tuollainen mitallisia joululaulujen levyjen määrässä, eli tarkoittaa sitä, että hänen julkaisemaa tai Hämeen maan julkaisemaa levyä on myyty yli 120 000 kappaletta. Ja totta kai prinssillä pitää olla myöskin hovi säestäjä, ja ei ole mikään turha Veikko siinäkään säestäjämässä, koska hänellä on maailman ainoa kultainen harmonikka matkassaan. Ja niin se on, niin kuin pojat sanoo tänä päivänä, että muistakaa, nyt pitää sijoittaa vaan kultaan, se tietää jatkossakin sille, että pöksyjä. Ja en tiedä sitten, mitenkä harmonikkaa tänä päivänä hän soittaa, mutta hänet nähdään monessa tilanteessa säestämässä valtakunnan
ykkösnimiä. Ja oli ilo seurata myöskin meidän Mutkattomat orkesterissa häntä viitisen vuotta, kuinka nuori mies oli sinnikäs harjoittelemaan ja soitti hyvästi. Ja hän sanoi, että hän soittelee ihan tahin tarkasti ja iltaisin, mutta päivisin hän tekee sitten höyläyshommia. Hänellä on höyläämö ja sanoi, että siellä mennäänkin jo 100 millin tarkkuudelta, ja se on tarkkaa puuhaa. Mutta nyt ei enempää selitetä, pannaan isoa kättä taiteilijoille, nimittäin baritoni Hannu Lehtonen ja harmonikan soittaja Jarno Kuusisto. Tervetuloa. Oikein mukavaa iltaa, arvoisat juhlavieraat. Ja tuossa tuli niin paljon tarinaa, että oikein itse rupesi melkein jo punastumaan täällä. Että mikä. Onneksi tämä hämäläinen luonto ei anna periksi, että vaikka näin karjalaiset juhlissa ollaan. Tuosta Eki mainitsi siitä keväisestä konsertista, missä meillä oli Sibelius-talossa Sinfonia Lahden kanssa Reino Helismaan tuotanto, ja Toivo Kärki oli paljon siinä mukana. Niin kuin on tässä ensimmäisessä laulussa, joka on heidän yhteistuotantoaan. Eivät hirveän paljon tehneet karjalaisaiheisia lauluja, mutta tämä on yksi niistä. Tervetuloa. Karjala kaunis ja entinen maa, sinun muistosi kirkkaana ottaa. Ja se aatoksen ankean johtaa kauas menneitten aikojen taas. Kohtalo vei minut taivaltamaan kohti outoja uusia teitä, mutta Karjala mielestään heitä. Ei se koskaan ken muistaa sen maan. Rakas Karjala mielessä elää, ja sen muistoksi lauluni elää. Kaikki häipyy muu, kaikki unhoittuu, mutta Karjala unhoitu ei. Koskien pärskeessä Karjalan nään, ja sen lintujen laulussa kuulen. Se on lauhassa lämmössä tuulen, se on riitteessä syksyisen jään. Huoli tuo viestin ja koskessa soi, yhä Karjalan muistojen kieltä. Linnun laulu tuo terveiset sieltä, minne koskaan en mennä mä voi. Yhä Karjala mielessä elää, ja sen muistoksi lauluni elää. Kaikki häipyy muu, kaikki unhoittuu, mutta Karjala unhoitu ei. Rakas Karjala mielessä elää, ja sen muistoksi lauluni elää. Kaikki häipyy muu, kaikki unhoittuu, mutta Karjala unhoitu ei. Kiitos Jarno. Oikein paljon kiitoksia. Mielenkiintoinen oli tarina, miten Reino Helismaa ja Toivo Kärki tapasivat aikanansa siellä sota-aikana. Tehtiin sotilaiden runoista semmoinen runoantologia, minkä Toivo Kärki sai siellä Homorovitsissa käsiinsä. Mieli
kiinnittyy erääseen tekstiin, jonka hän oli lukenut siinä. Se meni näin. Minä kaunista unta näin oli, kesä ja kukkia kasvatti maa. Minä armani luokse illalla kuljin, hänet kohtasin, syliini suljin. Ja hän sanoi, enää et lähteä saa. Minä heräsin hätkähtäen, oli talvi, korsua kattoi jää, oli ikkuna peittona lumimassa, tuli sammunut, oli kaminassa, rotat etsivät syötävää. Minä kirosin hiljaa itseksein, nousin, kaminaan tulentein, hiljaa vuoteille hiippailen ja odotin untani takaisin. Tepäpä hieno teksti, kärkituumi. Alla oli alikersantti Reino Helismaa ja päätti ottaa yhteyttä, jos tästä hengissä selvitään. Ja tekivät sitten aikamoisen yhteisen tuotannon. No sitten mennään toiseen hienon suomalaiseen sielumaiseman tulkkiin Eino Leinon Nocturne voisi olla seuraavaksi. Ole hyvä, Jarno. Ois linnun laulu korvissani, tähtäpäinen päällä täysi kuu. Kesän on onni omanani, kaski savun laaksot verhouhuu. En mä iloitse en sure huokaa, mutta metsän tummus mulle tuokaa. Puuta ilmen jo on päivä hukkuu, siinto vaaran tulisen minukkuu. Tuoksot lanamon ja varjot niistä sydämeni laulun teen. Sulle laulan leiti kesä heinä, sydämeni suuri hiljaisuus. Uskon oni soipa säveleinä, tammen lehvä seppel vehryt huus. En mä enää aja virvatulta, onpa kädessäni onnen kulta. Piiden tyvon ympär elon piiriin, aika seisoo nukkuu tuuni viiriin. Edessäni hämäräinen tie, tuntemattomahan tupan vie. Edessäni hämäräinen tie, tuntemattomahan tupan vie. Hyvä, Jarno. Kiitos. Vielä yksi laulu, joka ehkä on hyvä kuvaamaan sitä karjalaista mielenlaatua, että positiivisuuden kautta ja ilolla mennään kohti tulevaa, vaikka olisi vähän vastoinkäymisiäkin. Niillä oli myös Reino Helismaan elämän ohje sellainen, ja mikä on hyvin tässä hänen hienossa käännöslaulussaan kuultavissa ajatus on, elämä on ihanaa, kun sen oikein oivaltaa. Pidetään siitä kiinni, niin kuin kulkuri ja joutsen. On kulkuriksi syntynyt mä aineen, ja paljon jaloin kiirrän maailmaan. Näin unta kerran joutsen taivahainen, mun antoi hetken kanssaan taivaltaan.
maat ja metsät, järvet maani armaan. Sen kaiken sini taivaalta näin. Tuulin lauloi lauluja, sadun hohde peitti maan. Ihanampaa en mä koskaan nähdä saatan. Ja laulun tämän lauloi mulle tuuli, on aina kaikkein kaunein oma maa. Niin moni muuta paremmaksi luuli, mut pettymyksen itsellensä saa. Ei missään taivas sinisemmin loista, ei missään alki hohda kirkkaammin. Tämä paina sydämees, niin on taivas aina sees, ja sun taipaleeltas murhe kauas kaivoon. Niin päättyi uni, mutta vielä luotan, mä kohtaavani kerran joutsenen. Ja siihen asti unelmiini luotan, on helppo uneksi ja ihmisen. Siksi paljain jaloin onneani etsin, ja huolet laulullani haidutan. Elämä on ihanaa, kun sen oikein oivaltaa, ja kun lentää siivin valkein niin kuin joutsen. Elämä on ihanaa, kun sen oikein oivaltaa, ja kun lentää siivin valkein niin kuin joutsen. Kiitos, kiitos Jarno Kuusisto. Hyvää juhlapäivää. Kiitoksia, kiitoksia Hannulle ja kiitos Jarnolle. Ja jatkamme sitten musiikilla edelleen, koska musiikkiosuudesta on kyse. Ja karjalaiset lauluthan ovat olleet hyvinkin suosittuja pitkässä juoksussa. Ja laulua on laulettu sitten vaikkapa ihan korkeimmaltakin paikalta. Muistan kerran Klippanin TV-ohjelmassa, kun saimme vieraaksi puhemies Johannes Virolaisen. Ja tuottaja otti hänet komeasti vastaan ja oli ilmeisesti ajateltu näin, että Virolainen myöskin laulaa. Ja tuottaja kysyi Johannekselta, että sopiiko, että laulatte täällä tänään ohjelmassa myöskin tuon Heili Karjalasta, että olette juuri sen levyttänyt. Jussi löi jalalla lattia ja sanoi, että ja miehän laula mitään. No siitähän lähtikin tilanne käyntiin. Tuottaja otti meikäläistä, kun olin juontajakloppina, siinä otti hiasta kiinni ja sanoi, koitahan vähän junailla tuota asiaa, että jos se vaikka onnistuisi. No onneksi muistan sitten, että Kyllikin kanssa oltiin tuttuja MTVn ajoilta ja minä Kyllikille sanoin, että olisiko jotain pientä mahdollisuutta, että saisimme kuitenkin puhemiehen laulamaan. Niin Kyllikki sanoi, että ootahan hetki, hän selvittelee, että hän näyttää sieltä pöydästä sitten, jos on näin, niin peukalo on pystyssä, jolle ei onnistu, niin se on sitten alaspäin. Meni 33 sekuntia, niin sieltä näkyi kaunis peukalo ja niin, Jussi lauloi. Okei, mennään sitten Sikermään. Tämä on hyvä ohjelma siitä, että juontajakin saa myöskin laulaa. Se on harvinaista herkkua ja otetaan Sikermä, jossa on erilaisia karjalaisaiheisia humppia. Ja täällä saa tanssia, mutta ettei riitaa tule, niin se on sitten sekahaku, eiks vaan. Ja mennään ensimmäiseksi kappaleeseen, jossa todetaan kertosäkeestä, että aina hauskaa olla pitää. Jos eilispäivän takaisin nyt saada pois, niin tämän päivän suroista sun veisin pois. Uskon et sano, ei muistotkaan sain, kun sun vei Karjalaan, Karjalaan. Jos nuoruusään voimat vanha saada vois,
Niin Säkkijärven polkka niin kuin ennen sois. Tuskinpa sä kieltelet, muistoissa vain lähtenet Karjalaan, Karjalaan. Aina hauskaa olla pitää, aina hauskaa olla pitää. La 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 la, niin on, ei maha mitään. Miepaan tässä kohtaa vähän poikki, mie kerron seuraavasta laulusta. Orimattilasta kun lähettiin Lahteen aikanaan, pulkki se pussin, se kierteli noit kylilöihin. Mie pikkupojasta asti muistan sen, kun tuota Viljaniemen kohdalla sinne hyppäsi yksi mamma kyytiin. Hän huusi aina Pulkkisen Lasseli, joka ajoi sitä autoa, huusi, että männöyks tää Lahteen vai eiks tää mää? No mie 3-40 vuotta mietin tota lausetta ja joskus sitten ajattelin, että olisiko siinä vähän laulun aiheeksi. Ja nyt tulee sitten kappale, joka on juuri tuon niminen ja on otettu siitä, että se oli myöskin Lahden 100-vuotisjuhlalevyllä mukana. Männöyks tää vai eiks tämä? Mamma pyssäyttel pulkki se pussi. Hänkö virkant ol ukolle justi? No miekö lähren täs Lahressa kääntää? Tälle kummast kun syömessä vääntää? No muijat virkkailit kirkol vaik mille? Taitaa pieni pää jolla hää sille. Mist mie löytäsi sellaset auin? Ukko kyntän on sarkaako kaulin? Männöks vai jäiks tää nyt mä? No mamma hää höpöttää, mut kyllä pussi jo tää köpöttää. Lahres viel viipurlaisten veskielen rinkelien, sitä millo kaunoha en. Männöks tää vai eiks tää mä? No männö, männö. Saaks myö ääntä vähän tuohon monitoriinkin, ja votku männö hyvästi. Yksi laulu vielä Sikermään kuuluu ja tuota, siihen tulee sellainen yleisökysymys. Kuka on teidän mielestä Kirvon kovin kaveri, tyttö tai poika, joka olisi ajanut kaikki kovinta kyytiä? Mitä veikkaatte? Mitä sanoo Riku Routo Suomen moottoripyörämuseosta? Kimi Räiköstä on veikattu. Joku veikkasi, että eri Aaro, mutta se meneekin tuonne Amerikan puolelle, nimittäin siellä vaikuttaa Kopran suku, joka on Kirvon alueelta, ja Timothy Koprahan tiedetään, että hän on mennyt aika kovaa kyytiä. Mä en tiedä, kuinka kova nopeus on, kun avaruusalus menee 0,42 kilometriä sekunnissa. Se on jotain 100 000 ja niin edelleen. Kyllä Timothy on ehdottomasti nopein kaveri, ja otetaan sitten laulu siihen päälle. Välle villiks männö. Timothy Kopra pistää menee. No Kirvo komment on miun mielestä paikkaa. Siellä oli järvet niin kirkkaat ja raikkaat. No siellä me pienen jo opittiin uimaa. Vaikka vaarimet huuteli puimaa. No silmien silmään jo iskinkin tyttö, joka kutkuttel syömmeni syttö. Sillal korreist kun jalalla lyötiin, välle Karjala paistit myös syötiin. No välle villiksyt männö tää juttu, voi Karjalast haastakko tuttu. Mie on kauan jo etsitkin sinnuu, en mie tiiä sie muistatko minnuu. Jain syvän meist muistatko jouvan, no sielko kauniit ol kesäiset pouvat. Käki kukkui ja Säkkijärvet soivat, myös Librannalla on rakkauet oivat. No välle villiksyt männö tää juttu, ko ei Karjalast haastakko tuttu. Mie on kauan jo etsinkin sinnuu, en mie tiedä sie muistatko minnuu. Mie ain syvän meist muistatko jouvan, no sielko kauniit ol kesäiset pouvat. Käki kukkui ja Säkkijärvet soivat, myös niin rakkauel paikat ol oivat. Mälle villiks männö, kiitoksia.
Ja me saatiin ohjelmaan sitten vielä yksi laulu tuota. Minä otan laulun, joka menee isäni kotiseudulle, Kirvuun, josta hän lähti pari kertaa evakkoon ja lopullisesti sitten Orimattilaan ja rakensi rintamiestalon sinne ja eli 90-vuotiaaksi loppuun asti täydet kilometrit siellä. Ja vuonna 1997 kävimme Kirvussa katsomassa isäni kotipaikkoja ja siellä sai syntyä ajatuksen laulu, joka on nimeltään Juuret Karjalassa. Tässä kohtaa ehdottaisin kaikille sotaveteraaneille isot aplodit. Suomi on hieno, upea, vapaa maa. Nämä ikäluokat saivat jättää kodin lämpöisen. Tylypäätös ilmoitettiin esävallan hirmuisen. Mitä mietti silloin nuori, vanhus sekä aikuinen? Koti revittiin kun rikki, tienät loput arvaat sen. Pieni lapsi itki aikaan pakkas aamun varhaisen. Miksi täytyi lähteä ja jättää kotilämpöinen? Miksi mukaan sai vain ottaa lelun parhaan mieluisen? Muuttokuorma kun jo täysi oli reessä hevosen. Vanhukselle tämä oli täysin tyrmistyttävää, hetkes jättää maat ja mannut täynnä omaa elämää. Työn ja tuskan palkaksi rakennettu oli isäinmaa, taakse jäädä sain nyt miten jaksan enää rakentaa. Morsian jäi sydän syrjällänsä yksin miettimään, minne sodan julmuus sulhasta vie täysin pimeään. Äät jo odottavat ajan kohtaa kesän lämpöisen, onko milloinkaan nää haaveet totta, sitä tiedä en. Häitä morsian nyt odotteli vuodet turhaan kai. Sulasmies jäi sodan tielle lailla muiden rakkaimpain. Palat vannotut ne saivat aivan uuden kohtalon. Morsian sai tietää itkun kanssa matkas evakon. Vuosikymmenien jälkeen näen kodin raunion. Itkuun purskahdan ja tunnen syvän vihan kohtalon. Nämä järvet, nämä kauniit piirteet koti Karjalan. Sinne ikuisesti sydämessäin aina halajan. Sinne ikuisesti sydämessäin aina halajan. Oikein paljon kiitoksia, oikein paljon kiitoksia. Kiitos Jarno Kuusisto. Ja sitten evakon tytär, Seija Vanhatalo, jatkaa sitä evakon tarinaa. Ole hyvä. Eräänä päivänä pitkän taipaleen jälkeen koitti evakkoperheen elämän onnellisin päivä, sillä he pääsivät takaisin kotiin. Karjalaan. Vaikka myrsky ei ollut laantunut
ja tuo liiankin tuttu, sydäntä riipäisevä jylinä lähestyi, loittoni, lähestyi ja loittoni. Silti omat pellot kylvettiin ja kotitalo korjattiin, rakennettiin koko elämä uudelleen ja he sanoivat ääneen, Jumalalle kiitos, että päästiin kotiin. Vaikka lapset löysivät kotiojasta vainajan, vaikka lehmille piti tehdä ruoka sekoittamalla vähäisen heinän sekaan pahvia ja vettä, vaikka ruokapula oli ankara, vaikka kirkon penkit oli numeroitu ja kaikki paikat täynnä sotaromua. Tästä kaikesta huolimatta he olivat onnellisempia kuin koskaan. Mutta ei aikaakaan, kun myrsky taas yltyi. Ja niin kaikki olivat taas uudelleen tien päällä. Perhe oli hajaantunut, yksi siellä, toinen täällä. Ja taas kuljettiin pitäjästä toiseen, ties kuinka monenteen. Kunnes he viimein useiden vuosien jälkeen asettuivat aloilleen ja päättivät perustaa kodin. Ilman emäntien komentelua, lasten ryssittelyä, heillä olisi taas oma tupa, oma lupa. Ilopintaan vaikka syvän märkänis, he sanoivat toisilleen ja lapsilleen, vaikka heidän rinnallaan kulki koko ajan suuri sanaton kaiho. Ja he eivät olleet yksin. Heitä oli yli 400 000 ja he olivat suomalaisia. Karjalan, Petsamon, Sallan, Kuusamon, Parikkalan ja Hangon evakkoja. Anteeksi, Porkkalan evakkoja. Iloinen luonto maksaa 1000, sanoi minun isä. Minä olin noin 5-vuotias, silloin joskus 70-luvun alussa, kun isä nosti minut harteille jonkun pankin avajaisissa tuolla lähes Aleksia Vaparin kulmassa, että minä näkisin erään nuoren miehen laulavan. Ja sanon minun sanoneen, sinä hetkenä minusta tuli hänen fani. Antaapa Eki Jantusen esitellä hänet. Se ei ole oikein isot aplodit, oikein. Kyllä se evakkotarina, silloin kun evakon tytär sitä kertoo, niin se on, tuntuu niin sydämessä. Ja minä uskon, että hän on ihan pienestä asti siellä koton sitä höpötystä kuultu, eikö ookki? Kyllä. Ja kiva tietää, että tällä seuraavalla taiteilijalla on ainakin yksi fäni olemassa. No. Hän nimittäin syntyi, ja on siitä harvinainen taiteilija, että hän syntyi paikassa, joka on saaressa, Uuraan saaressa, Viipurissa. Aika harvalla on syntymäpaikka passissa Viipuri, mutta tällä taiteilijalla taitaa se leima olla kunnossa. Siitä syttyi tarina. Ja se on aika pitkä ja jatkuu edelleen. Nimittäin Kotkan kansakoulussa veisteltiin jo ensimmäiset rumpupalikat ja kohta oltiin sitten isän ja äidin luvalla 15-vuotiaana soittamassa jo ihan eturivin orkestereissa ympäri Suomea. Ja säestämässä vaikkapa Olavi Virrasta, Laila Kinnusista alkaen kaikkia. Oman lauluuran ensimmäinen single oli sellainen tietokilpailukysymys, mutta se oli vuonna 1962 kappale nimeltään Hiiri Gonzales, maailman hitistä tehty suomennus. Ja sitten tuli Euroviisukarsintoja, tuli levytyksiä, ennen kaikkea keikkoja ympäri maata. Ja tanssipaikkojahan riitti siihen aikaan Suomen joka niemessä ja notkossa. Niitä oli parhaimmillaan, ja joku sanoo pahimmillaan, jopa 5000. Nyt niitä taitaa olla 100 aktiivista. Ja kansan suurempaan tietoisuuteen tämä taiteilija tuli
TVn kautta totta kai. Silloin me katsottiin kaikki Ilkamia, me katsottiin Merirosvo-radioita, hyviä hupailuja viimeisen päälle. Ja 70-luvun puolivälissä taiteilija tuumasi, että pitäisiköhän itsekin kirjoittaa noita lauluja, ja hän teki kyllä aikamoisen urotyön, kun ensimmäinen sellainen oikein iso hitti oli kappale nimeltään Meidän Veera. Ja siinä hän teki tuollaisen country-käännös countryn, ja kuinka ollakaan hän toi Karjalan murteen mukaan, joka oli meidän kaikkien sieluissa ja sydämissä sillä iskemällä. Ja samaan aikaan kaikki nuoretkin bändit ottivat ohjelmistoon Meidän Veeran. Avot, silleen se menee. Mutta anna sitten, iso pyörä paukahti pyörimään oikein kunnolla 70-luvun puolivälissä, kun hän osallistui Syksyn säveleen omalla laulullaan. Kävi ainakin 6 kertaa sieltä, ja ajatelkaa mikä voittoputki. 2 voittoa, ja kaikesta 4 muusta tuli komeat hopeasijat. Ai ai, siinä on lapsille kertomista. Ja sanoisin näin, että ensimmäisen kappaleen postikortilla äänestetty määrä, niin sillä olisi päässyt ainakin 5 kertaa tuonne eduskuntaan Arkadian mäellä. Ääniä tuli siihen malliin. No, valtavan pyörityksen jälkeen mies vähän rauhoittui ja ryhtyi sitten siihen, että me saatiin koteihin aina viikoittain seuralehti, ja aika usein oli kannessa myöskin tämä seura ja seurattu mies. Ja sitten kun näitä samannimisiä henkilöitä löytyy komeasti valtakunnasta ainakin 2, niin hän on kovin ylpeä siitä, että hän on saanut Suomen Pankin pääjohtajan kokouspalkkioita tililleen, tullut vähän erehyksessä. No, ei se mitään. Ja hän sanoi, että hän lähtisi vielä telkkarinkin, jos hän saisi tehdä sellaista ohjelmaa, jossa tehtäisiin viihdettä Suomen valtakunnan 1,5 miljoonalle eläkeläiselle. Myös tuo uploadin paikka, eikö se? Siinä olisi niin kuin tyyliä. Siinä olisi tyyliä. Ja tottahan mestarilla on myöskin hovisäestäjä matkassa, ja hän onkin sitten ihan täysverinen karjalainen molempien vanhempiensa puolelta, isä Andreasta, äiti Laatokorannalta, Lumivaarasta. Ja hän on käynyt 10 kertaa siellä luovutetussa Karjalassa, ja välillä moottoripyörällä ja autolla, ja onpa käynyt 2 kertaa sitten siellä Andreassa Rahikkalan kylässä, jossa hänen isänsä kotipaikka löytyy. Ja siellä on talo paikallaan, ja kuulemma ovat niin ystävällisiä, että aina kahvipannu on kuumana, kun menee hän käymään. Hän aloitti hanurin soiton 6-vuotiaana. Taivalta on täyttynyt, hän sanoi, että 20 000 vuorokautta on tähän mennessä on soitettu. Laskekaa siitä, paljon se on vuosissa. Nuorempana oli kilpailujakin, ja jos tuo Jarno on sitten kultaisen harmonikan mestari, niin tämä hovisäestäjä on ainakin Pohjoismaiden mestaruuskilpailujen duettosarjassa ottanut pokaalin yhdessä Kivekkään Arton kanssa. Ammattiopintoja Keski-Suomen konservatoriossa, urasta 30 vuotta on kulunut opettajana ja muusikkona, ja nyt ollaan sitten täysverisiä viihdyttäjiä, samalla pidetään kotitilaa kunnossa tuolla Lopella, ja yksi hanuristi varma, näin kuin sade yltyy, niin varma merkki sääennusteesta on se, että käki kukkuu kuulemma kannaksella Koivikossa paljon komeammin kuin Lopella. Ja nyt on aika kyllä kutsua musikantit matkaa, nimittäin Eki teki sen, ja se on silloin Liikase. Eki ottaa isot aplodit, tervetuloa Lahteen, kiva kun tulit. Ja totta kai sitten Seppo Lankinen hanureineen, ja peli on teidän. En tiedä, tullooko Jokkantiita vai eikö tuu männyykstää. Joo, hän kysyi, että tulloko Jokkantiin. No kyllähän sekin tullut, mutta ensiksi tulloo jotain muuta, kun me äiti sanoi aina, että jos sinun kuulee joskus tulee suru silmää ja sydämestä ottaa pahasti, niin ala laulamaan, kyllä siitä se rauhoittuu. Ja mietin tämmöisen laulun nyt äitin muistolle. Mammoni sylissä kuulin, laulot Karjalaan. Laksuista vaaroista haastoi, kertoili keinussaan. Kuinka ne liplattit laineet, purot kuin helmiä loi.
se tuhrinsa antoi puolesta synnyin maan. Kun muillaan kuutama ensin kuuset luo kuiskettaan, uinu kaikuista Polanko. Kiitoksia, hyvät ystävät. Joo. No, hauska mies hän mie on ollut. No, ainakin semmoinen 78 vuotta, sanoo kalenteri. Kyllä sitä välillä sitten tulee hartaitakin asioita mieleen. Näistä hauskoista asiasta sitten, että joku väitti joskus Evakkoreesta muun muassa, että se on vähän liian iloinen laulu niin vakavasta asiasta. No voi olla, mutta mie laulan nyt sitä, mie laulan tämän Jokkantiin. Voi soitaa siellä yleensä Ankia Prihasen laulu, kun siellä yleensä mäntiin, kun oli tää iso maaottelu veli Vennää pojan kanssa. Me tultiin komiasta toiseksi. Miekolleksin syvärille sottaa, emmi uskoon toiste puheisiin. Päähän koitin suikkaa sekä pottaa, enkä sortunut suuri haaveisiin. Päähän koitin suikkaa sekä pottaa, enkä sortunut suuri haaveisiin. Ilta yöstä mie pusikossa hiivin, pään iskin mäntyn Karjalan. Tuskin sain mie oksat puusta riivin, silloin näin tuon tytön ihanan. Tuskin sain mie oksat puusta riivin, silloin näin tuon tytön ihanan. Kaunisat näit on Moskovan, siuta rakastan. Ai pitäisi olka haastella, en mie saanut selvää, heillä on niin outo murre siellä päin. Niin otin kyllä sanakirjaa, sormettiin avuksi, mutta ei se selvitti. Maita vaarits, kagbashi vaies, kuiskas minulle tyttö Moskovan. Malata ja vootvat risupuska, jemmen tuska syttyi rinnassain. Malata ja vootvat risupuska, jemmen tuska syttyi rinnassain. Jabri toska, kerro rakas koska, saanen suurella ruso hurjas. Mietiet rihasta siipäällä tällä, tuolla on puska siellä harajo. Mietiet rihasta siipäällä tällä, tuolla on puska siellä harajo. Ja juuri kun minä olen Olkan kanssa.
tuossa pensaaseen menossa puolukoita poimimaan, niin ei kun selän takana seisoo koko puna-armeijan kuoro saman kannon päälle ja yhdestä suusta laulaa, että siuta rakastan, siuta halajan. Mie kepillä osumaan poikien kannon päältä, menkää vähän kauemmaksi tästä. Pienan kauniin Karjalan ja Julka, sankarpoika puhkes kyyneliin, jossain kaukaa välleitke polka, rakkaus on rajatonta niin. Jossain kaukaa välleitke polka, rakkaus on rajatonta niin. A kuule. Mitä sinä saatko evakkoon lähettiin? Ai mie vai? En mie saanut mitään muuta kuin leivä kannikan kainaloihin. Mitä sinä sit sait? 100 metriä etumatka. Mie nousi rekkeen evakon. Se pitkä matka ollut on, mut hyvästi käy, kun tyttäri viereen asetut. Pää kappas minuun käteen ja päällä bussattiin. Sit myö siinä lentövalat pannottiin. Tuuthan sie vastaki, tuuthan sie takasiin. Takasiin. Tuuhan mie vastaki, tuuhan mie takasiin. Takasiin. Ko aamu siitä palkeni, naama vähän kalpeni, ku erreyksen kauhian mie huomasi. Mie nukui vieret sanopin, mut silloin eikin kanotin, ja Porvojokkeen pitki länsi seilaamaan. Tuuthan sie vastaki, tuuthan sie takasiin, takasiin. Tuuhan mie vastaki, tuuhan mie takasiin, takasiin. Jos joudut rekkeen evakoon, muista tämä totta on. Tarkkaa kasso, kenen viereen aseen. Kas tytär istuu tässä näin, ja äiti häntä vastapäin. Vai voisko sun, en mie muista toisinpäin. Tuota sie vastaki, tuota sie takasin, takasin. Tuohan mie vastaki, tuohan mie takasin, takasin. Takaisin! Teppo Lankinen, kiitos. Seppo Lankinen, otetaan vielä uudelleen, kun taiteilija ykkönen jäi pois. Nimittäin hyvät naiset ja herrat, Eki Liikanen ja Seppo Lankinen. On siinä kova parin valjakka. Sitten mennäänkin aiheeseen, joka on varmasti kirjoitettu siihen ajankohtaan, kun on kaunis kesäpäivä ja kaunis kesäilta. Aurinko paistaa 24 mittarissa ja kaikki hyvin, ei hyttysiä. Mutta mennään seuraavaan esiintyjään heti, nimittäin hän on tehnyt tiukan tunnustuksen kodissaan. Arvatkaanpa minkä. Hänen vaimonsa ja heidän avioliittonsa pitkäaikainen sellainen, vaimo on sukujuudeltaan karjalaisia, niin tämä taiteilija sanoi, että kyllä häski alkaa tuntua jo siltä, että hänkin on karjalaisia, vaikka hän on kuin Orimattilasta. Hän aloitteli nimittäin musisoinnit siellä Orimattilassa jo 13-vuotisena, ja eli 67 vuotta on tehty musiikkia ja sydän palaa musiikkiin koko ajan. Ensimmäinen bändi oli jätkähumppasäveltäjä Paavo Melanderin yhtye, ja sitten myöhemmin oli esimerkiksi Lahdessa ja koko valtakunnassakin suosittu Pekka Nurmikallion yhtye. Ja heillähän oli jossain vaiheessa valttikorttina se, että solistilla Kati Annikilla oli matkassaan mikrofoni, joka oli langaton. Ja jengi ihmetteli aina tansseissa, että mihin se Kati Annikki on mennyt. Hän oli tanssimassa ja hän lauloi sieltä, niin eikä näkynyt lavalla ollenkaan, mutta se oli sitä aikaa. Ja yhden sellaisen merkittävän paaluntua seuraava taiteilija on tehnyt. Hän on soittanut Messilässä 600 pidot.
täysimittaiset pidot. Se tarkoittaa sitä, että hän olisi istunut kapakas 2 vuotta yhtä päätä. Mutta ei se mitään, jotkut isännät hän on istunut koko elämänsä, niin onko tuo nyt sitten mittaa, jos muusikko on sen verran. Mutta mennään tuota hänen repertuaariin ja seuraavaksi hän on sanonut, että paikalle tulee nyt ja tässä 3 torvea. Ja sanoo, että hän on sitten se kaikki suurin torvi, mutta muutkin menettelee. Heikki Punkkinen, tervetuloa. Ol kaunis kesäilta. Ja hän tarjoilee sitten musiikkinsa niin, että se tulee harmonikalla ja trumpetilla. Ja hän sanoi, että jos tilaaja tarvii, niin hän laulaakin vielä. Mutta sanoo, että tässä ei tarvita laulua. Ole hyvä. Seija Vanhatalo, Evakon tytär, olepa hyvä. Äiti, eks myö voija mennä, jota kaskotti? Tässä on nyt meidän koti. Mut eihän mie koskaan sitä oikeeta kottia unoha. Ohjelmassamme hetken päästä Erpo Heinolainen juontaa meidät tilaisuuden kohokohtaan, evakkopatsaan paljastukseen, mutta sitä ennen muistellaan, että jäihän meille polkka. Kiitos Seija Evakon tytär tarinoista ja tiettävästi hän on kirjoittamassa kirjaa, oliko se nimeltään 15 lasta, isoäidin tarinaa sieltä Karjalasta. Mutta toivottavasti kuullaan siitä ja nähdään. Mutta nyt sitten on tilanne, jossa hanuristit on valmiina. Ja niin kuin tietää, niin Säkkijärven polkallahan oli niin merkittävä osuus tässä vapaassa Suomessa, että olisiko se vapaa ilman Säkkijärven polkkaa. Nimittäin siihen aikaan Viipurissahan oli tilanne päällä, jossa räjäytykset tehtiin radioaalloilla ja onneksi suomalaiset hoksas sen, että niitä voi vähän häiritä. Ja siellä Veli Venäläinen ihmettelee varmaan vieläkin, että minkä takia ne soitti vaan Säkkijärven polkkaa yli 1,5 vuotta putkeen. Mutta nyt Seppo Lankinen, Jarno Kuusisto, Heikki Punkkinen ja Säkkijärven polkka. Olkaapa hyvät ja kättä ylpeä. Kiitoksia musiikin osuudesta. Kaikki teille.
Hallo. Kiitoksia harmonikan soittajille. Ja nyt on aika siirtyä tämän päivän varsinaiseen kohokohtaan, evakkopatsaan paljastukseen. Evakkopatsaan tie taivaalla on ollut moninainen, siitä kuulemme aivan kohta, mutta nyt olemme täällä Hennalan komentajan puistossa, paikassa, jossa, johon saapui Viipurista huoltokomppania, alueella, johon tuli keskussotilassairaala 2 Viipurista. Tuossa tien toisella puolella, kun tulitte, näitte Stora Enson, Enso karjalaislähtöinen tehdas. Tuolla vähän matkan päässä on karjalaisten taloja. Karjalaisethan ovat Lahteen toistakymmentä taloa rakennuttaneet, ja tuo oma torni, korkea talo, vietti pari vuotta sitten 60-vuotisjuhlia. Ja eikä tästä ole kuin kilometrin verran, kun oli Stark Johanin, joka oli suurin Viipurista siirtynyt yritys, sen toimitilat. Voidaan sanoa, että patsas on omiensa keskuudessa. Millainen patsas, sen näemme hetken kuluttua. Mutta nyt on aika lippufanfaarin, ja sen soittaa Heikki Punkkinen. Ja lippufanfaarista Heikki Punkkinen. Tämä patsashan ei ole ensimmäinen karjalaisten Lahteen toimittama patsas. Nimittäin jo vuonna 1955, Lahden täyttäessä 50 vuotta, karjalaisjärjestöt lahjoittivat Lahden kaupungille Jussi Mäntysen hirvipatsaan toisen valoksen. Ensimmäinen valoshan oli Viipurissa, toinen tuli tänne Lahteen. Sen jälkeen kolmas on tullut Turkuun ja neljäs Helsinkiin. Mutta tämä evakkopatsas, tämä on ainut, näitä ei ole missään muualla. Miten tämä patsas syntyi, miten tuli idea, mitä kaikkia, tai no ei käydä kaikkia läpi, mitä matkan varrella on ollut, sillä matkalla on ollut paljon vauhtia ja vaarallisia tilanteita, mutta patsastoimikunnan ja Lahden Karjala-seuran puheenjohtaja Raimo. No niin, tervetuloa. Tilasin kyllä paremman ilman kyllä tähän koko tilaisuuteen, mutta huomasin, että sehän tuli vuorokautta liian aikaisin. Siis toimittaja oli erittäin hätäinen. Meillähän on tämän patsaan alku juuret luotu vuonna 15 ensimmäisten hommien kanssa. Siinä lähti silloin tilanne siitä, että meillä oli tilanne semmoinen, että meillä oli näitä niin sanottuja aihioita oli piilotettuna määrättyyn tilaisuuteen määrätyssä paikassa, missä kokoontuivat. Niin sieltä löytyi tämmöinen patsasaihio Pekka Asikaisen toteuttamana. Kipsiin valettuna. Patsas on tuossa nähtävissä kyllä tuossa niin sanotussa eteisessä, että siitä löytyy kyllä sitten se alkuperäinen. Onko liian lähellä vai liian kaukana? Joo. Tilanne siitä, että se löytyi sitten ja sen jälkeen lähdettiin muovaamaan siitä. Meillä oli semmoinen tiimi tässä paikan päällä, missä oli Lasse Koskinen aktiivisena ihmisenä mukana siinä, ja samoin sitten Hannu Nenonen. Sieltä tuli sitten tähän mukaan alkuvaiheessa, meitä oli 3 miestä siitä, jotka lähdettiin tätä viemään. Käytiin Eki Liikasen kotossa viemässä sitten Asikaisen Pekan mitalli, jonka hän lahjoitti, missä oli evakkoreki. Samoin sitten siinä oli toisella puolella Ekin profiili kuvattuna.
Tällä reissulla se oikeastaan sitten syttyi tämä tilanne ja siitä lähdettiin viemään tätä eteenpäin. Kokoonnuttiin aika usein ja lähdettiin muovaamaan, että miten tätä toteutettaisiin. Pekka Asikaisen antoi luvan tehdä tämmöisen, saatte tehdä mitä haluatte. Sillä hän vuonna 87 lahjoitti tämän Karjalan seuralle ja siitä se sitten kulkeutui sitten meidän tilaisuuksiin, jossa lähdettiin muovaamaan. Tilanne oli sitten se, että Pekkahan oli jo iäkäs ihminen, valitettavasti tämän prosessin aikana sitten nukkui pois 93-vuotiaana, eikä päässyt näkemään sitten niin sanottua ideansa toteutettuna. Samoin sitten haettiin nuorempaa tekijää siihen, ja eipä tarvinnut kaukaa hakea, koska harvinainen seura, Lahden Karjala-seura, on siitä, että meillä on kaksi taiteilijaa, poisnukkunut Pekka ja sitten tämä patsaan toteuttaja Reijo Huttu. Hänet tunnetaan tällä alueella monesta patsaasta, mainitsen vain sen yhden, joka on aika monen kertaan yritetty jopa polttaakin, niin on Jari Litmasen patsas tuolla Kisapuistossa. No tästä eteenpäin sitten muovattiin tätä patsashommaa. Niin tultiin siihen tilanteeseen, että patsas tehdään, miten toteutetaan. Lähdettiin neuvottelemaan kaupungin kanssa tästä hommasta. Monien vaiheiden jälkeen tultiin siihen tulokseen, että meidän tiet erosi. Ja emme lähde silloin kaupungin kanssa tähän mukaan. Toteutamme tämä omilla systeemillä, jotka ovat nimenomaan sitä, että me keräämme rahan siihen ja toteutetaan. Kaupungillahan oli ideana se, että se haluaisi kilpailuttaa. Meillä on kaikki valmiina, ei ole mitään järkeä tehdä tämän. En halua tähän palata enempää, tätä on nyt lehtien otsikoissa niin monen kertaan puitu ja varmaan tuttua teillekin. No niin, tässä se takana sitten möllöttää. Tosiaan se möllöttää siinä peiton alla ja tilanne on se, että kohta se nähdään. Patsasta on arvosteltu monella tavalla. Siellä on asiantuntija, professoreja myöten on tullut Helsingistä kirjoituksia, että tämmöistä patsasta ei sovi tehdä. Se on niin ryssämäinen patsas, ilmoitti yksikin, että hän ei tykkää tämmöisestä. No, sen kohta näette sitten, että jokainen tekee mielikuvituksen selkeän, mitä näkee. Ei siitä, mitä on kuullut. Ensimmäisenä oli pitkä poika siinä. No, poika joutui polvileikkauksi, sitä lyhennettiin suurten toivomusten mukaan. 1,80 metrin kaveri seisoo nyt siinä tässä takanani peiton alla. Hän hoitaa perheen isän tehtävää, koska tämä kuvaa sitä, että siinä on leskiäiti, eli isä on kaatunut rintamalla. Ja sitten on tässä tilanne, että poika tietysti ottaa johdot käsiinsä silloin vanhimpana ja sitten on siskolikka siinä vieressä. Kolme niin sanottua näköishenkilöä on siinä. Tämän lisäksi sitten paljastetaan tässä vieressä, niin näkyvä tämä pienempi punainen vaate päällä. Tulette hämmästymään sitä, että mitä te näette siinä. Mutta tämän jälkeen, kun patsas on paljastettu, niin tämän jälkeen on sen arvostelun aika. Ota kritiikin vastaan joka puolelta, mitä tulee, mutta kehuakin saa. Ja tässä muodossa niin en halua pitempään viedä tätä hommaa. Meillä on erittäin aktiivinen ollut sitten tuo hallitus ja sillä puolella näitä henkilöitä. Siellä on koko hallitus ollut mukana toteuttamassa tätä erittäin innokkaasti ja nyt ollaan tässä tilanteessa ja haluankin antaa puheenvuoron sitten Erpo Heinolaiselle, joka juontaa tätä hommaa ja edetään eteenpäin. Kiitoksia. No niin, kiitoksia Raimo Poukkonen, Lahden Karjala-seuran ja patsastoimikunnan puheenjohtaja. Seuraavaksi Hannu Lehtonen,
Eki Jantunen ja Eki Liikanen laulavat sen kaikkein tunnetuimman evakkolaulun, evakon laulun, jonka on säveltänyt ja sanoittanut Veikko Lavi. Hän ei suinkaan keksinyt tarinaa itse päästään, vaan hänen pitkäaikainen säestäjänsä Pertti Husu kertoi yhdellä keikkarupeamalla Veikolle oman tarinansa. Ja sen tarinan ympärille Veikko Lavi sävelsi ja sanoitti evakon laulun. Siitä varmasti tunnetuin versio on Anneli Saariston versio, ja Anneli Saaristo on kertonut useassa haastattelussa, että ei ole ollut toista laulua, jonka äänittäminen olisi ollut hänelle yhtä vaikeaa, sillä laulu kävi syvälle tunteisiin niin, että piti välillä keskeyttää laulaminen ja rauhoittua, ottaa hengitys tasaantumaan ja sitten jälleen jatkaa. Hyvät naiset ja herrat, evakon laulu. Yöllä oli metsään tullut julma tykkipatteri, evakoiden tietä tumma rivitti ja vaelsi. Selvän kuului sodan pauhu rajan pinnassa, epävarmuus jäähdytti karjalaisten rinnassa. Varttitunti lähtöaikaa meille silloin annettiin. Naapurimme heinäkärryyn kalliit myytit kannettiin. Häivy rakkaat mannut sekä kotikujan pää. Sinne kattoin alle oma taivas läntti jää. Kyyneleiden määrä en vain enää ole muistanut. Karjalaisten elon tahtoa ei sota suistanut. Neitä vastaan marssi nuoret Suomen soturit. Heitä johti lapsen kasvoiset nuo vänritit. Moni kulki silloin elämässään viime retkensä, päätä kohden vakana kuin aavistaisi hetkensä. Tietomiehet kysyivät, et mikä matkan pää. Akuha päästään perille, se silloin selviää. Isäntä se jätti heille vielä porsaslaatikon. Lisäs vottas leivän päälle särvintä vie sulle. Asemalla evakuita junaan lastattiin. Virkamiesten kysymyksiin tarkkaan vastattiin. Eräs äiti sanoi, tässä on mun koko omaisuus. Viisi pientä lasta sekä myötä kahvipannu. Syntyi junassa, se oli ryppyinen ja silmät vielä ummessa. Lotat toivat taivaan mannaa, kumaa kauravelliä. Tahtoivat he meitä poloisia vielä helliä. Kolmen päivän päästä oltiin päätepaikassa. Karjalainen kansa seisoi huutokaupassa. Isännät kun evakoita sinne kyytiin mättivät. Yli kirkon viereen sankar hautaan sinne siunattiin. Mekin mentiin siitä kunnan taloon asumaan. Vuoden päästä päästiin omaan mökkiin muuttamaan. Kirje
tuli isältä, mie pääsen pian siviiliin. Tulikin ja kirkon vieren sankarhautaan siunattiin. Oma peltotilkkuaan kun äiti säesti, niin uuden elon alkamista kiurut säesti. Mie istuin pienveljen kanssa siinä pellon laidalla. Kerroin hänelle, kuinka kaunis oli kerran Karjala. Hyvät naiset ja herrat, kunniavartiona ratsuväkikillan Lahden eskadroona. On aika paljastaa patsas ja sen vieressä oleva infotaulu. Patsaan paljastuksen tulee suorittamaan itsekin evakon tyttären tytär ja maamme korkeimman valtioelimen eduskunnan Karjala-kerhon puheenjohtaja, kansanedustaja Sanni Grahn-Laasonen. Häntä avustavat tulevaisuuteen tähtäävät nuoret Hilma Koukonen ja Aaron Virtanen. Sanni, ole hyvä. Arvoisat juhlavieraat, tänään täällä on paikalla evakkoja ja heidän jälkeläisiään, ja tänään me saamme juhlia. On arvioitu, että jopa 1 000 000 tämän päivän suomalaisen juuret ovat menetetyssä Karjalassa. Tänään kunnioitamme evakkojen menetyksiä, elämää ja merkitystä pysyvällä kunnianosoituksella evakkopatsaalla. Samalla me teemme näkyväksi, miten tärkeä rooli Karjalan evakoilla oli suomalaisen yhteiskunnan ja Suomen myöhemmän vapauden ja vaurauden rakentamisessa, ja siirrämme perintöä ja tietoa juuristamme eteenpäin seuraaville sukupolville, minäkin omille lapsilleni. Evakot ovat toden totta tämän patsaan ansainneet, ja tämä patsasprojekti jo itsessäänkin on vaatinut sitkeyttä ja periksi antamattomuutta karjalaista luonnetta tekijöiltään, ja teitä haluamme tänään kiittää. Niin monta estettä on ollut tällä tiellä, mutta jännittävä tunne, kun patsaan paljastushetki näyttää olevankin odotuksista huolimatta aurinkoinen. Minulla on ilo tuoda terveiset eduskunnasta, patsashankkeen suojelijana, eduskunnan Karjala-kerhon puheenjohtajana ja niin kuin tässä kerrottiin, niin myöskin evakon tyttären tyttärenä. Laila mammani jätti pienenä tyttönä kotinsa kahdesti Viipurin maalaiskunnassa Peron kylässä. Hän kertoi äidilleni, kuinka toista evakkomatkaa taitettiin pyörällä. Äiti oli lapsen päästäjä ja meni eri matkaa viimeisillään olevan odottajan kanssa. Laila mamma oli ottanut sieltä kotitalon viimeisenä niin kuin tekonansa sieltä kotitalon naulakosta hieno hatun mukaan ja laittanut sen siihen pyörän tangolle. Ja hänelle on jäänyt semmoinen muisto, kuinka se sade sitä lakkia tai hattua piiskasi ja sitä matkaa taitettiin. Tämä oli se niin kuin voimakkain viimeinen muisto hänelle kotitalosta ja rakkaista kotiseuduista. Elämä rakennettiin uudelleen Hämeeseen, ei ollut muita vaihtoehtoja.
Mammani varttui ja perusti perheen ja sai 2 tytärtä. Kuten tiedämme, niin Suomen kaikilta luovutetuilta alueilta siirtyi sotien jälkeen lähes 500 000 ihmistä maamme nykyisten rajojen sisäpuolelle ja tänään on heidän päivänsä. Nyt seuraa muutama tärkeä kiitos. Ensimmäinen kiitos Patsas-ideasta taiteilijoille, Pekka Asikaiselle ja Reijo Hutulle sekä Pekka Asikaisen perikunnalle, joka mahdollisti aihion kehittämisen täysimittaiseksi patsaaksi. Ja tietenkin kiitämme tänään erityisesti Reijoa, joka työsti patsaan useiden eri versioiden kautta kohta nähtäväksi valmiiksi teokseksi. Kiitos Lahden upseerikerhon Ilkka Koskiselle ja Virpi Kososelle, jotka mahdollistivat patsaan sijoittamisen tälle paikalle tänään. Tänne se hyvin sopii. Ja sitten lämpimät kiitokset patsastoimikunnalle, joka puheenjohtaja Raimo Koukosen johdolla meni läpi harmaan kiven vapaaehtoisesti, vapaaehtoispohjalta työskenteli tämän patsashankkeen toteuttamiseksi sitkeästi. Lämmin kiitos koko teidän työryhmällenne. Lämmin kiitos siitä, että ette antaneet periksi. Ja iso kiitos lahjoittajille, pienille lahjoittajille ja suuremmille lahjoittajille. Jokainen panos on ollut tärkeä. Lisäksi haluan välittää kiitokset. Eli lähetetään kiitoksia ministeri Annika Saarikolle, joka myönsi evakkopatsashankkeelle valtion avustuksen. Sen myötä valtiovalta samalla osoitti kunnioitusta evakoille ja heidän jälkeläisille. Suomi on tänään maailman vakaimpia valtioita. Evakkojen sukupolvi oli keskeisessä roolissa rakentamassa meille tämän isänmaan, jossa me voimme luottaa toinen toisiimme, toteuttaa omia unelmiamme ja jossa jokaisesta pyritään pitämään huolta. Evakkojen merkitystä tässä tarinassa ei ole aina kyllin korostettu ja siihen me saamme tänään muutoksen. Lahti on Suomen evakkopääkaupunki ja on luonnollista, että patsas pystytettiin juuri tänne. Moni evakko ei ehtinyt tätä patsasta nähdä, mutta onneksi moni ehtii ja perintö siirtyy seuraaville sukupolville. Voin paljastaa teille, että patsas on todella hieno. Pääsette kohta näkemään sen omin silmin. Ja vielä kerran lausumme yhdessä kiitoksemme evakoille, heidän sitkeydelle, periksiantamattomuudelle, jota ilman maamme olisi henkisesti, sivistyksellisesti ja taloudellisesti köyhempi. Ja nyt patsaan juhlallinen paljastus. Ja nyt patsas paljastettu, paljastamme infotaulun sen vierestä. Ja näitä pääsette sitten katsomaan tämän tilaisuuden jälkeen. Kiitos Sanni Kranlaasonen. Kiitos Hilma Koukonen. Kiitos Aaron Virtanen. Ja kiitoksia. Kunniavartio, voitte poistua. Kunniavartiosto, kannetto! Ensimmäinen rivi edellä, tahdistaa, pars!
Hyvät naiset ja herrat, kuten Sanni Grahn-Laasonen totesi, valtiovalta on tukenut patsashanketta taloudellisesti. Silloin kulttuuri- ja tiedeministerinä oli Annika Saarikko. Nyt kulttuuri- ja tiedeministeri. Suuri kunnia olla täällä. Suuri kunnia olla täällä. Kiitoksia arvoisat kutsuvieraat. Hyvä yleisö. Upea patsas. Kyllä tuossa valtiovallalla on ollut suuri kunnia olla mukana. Ja tässä vaiheessa projektia on tietysti hyvä sanoa, että se on ollut ehdottomasti kannattavaa. Tuo määrätietoisuus noissa katseissa ensimmäisenä laittaa oman ajatteluni liikkeelle. Suomen tarina on evakkojen tarina myös hyvin monelta osin. Joka kerta, kun tuota lukumäärää tai noita tarinoita pysähtyy ajattelemaan, niin se tuntuu todella hurjalta ja pysäyttävältä. Lähes nelinkertainen määrä esimerkiksi nykyisen Lahden asukasmäärään, ja siitäkin Suomi selvisi. Minusta se laittaa asioita myös mittasuhteisiin. Jos me Suomena olemme selvinneet tuollaisesta, niin miksi me emme selviäisi kaikesta siitä, mitä meillä edessä tänä päivänä on? Evakoitahan sijoitettiin ympäri maata sotien jälkeen, mutta suhteessa paikkakunnan kokoon heitä asettui eniten juuri tänne Lahteen. Suurimpana syönä lienee Lahdessa vallinnut työvoiman tarve. Silloisen Lahden kaupunginjohtajan kerrotaan houkutelleen juna-asemalla evakkoja jäämään kaupunkiin. Esimerkillistä toimintaa. Tämän takia on erittäin luontevaa, että valtakunnallinen Suomen evakkopatsas pystytetään juuri tänne Lahteen. Hennalan vanhan varuskunta-alueen muutos uuteen käyttöön on parhaillaan käynnissä. Tulevaisuuden Hennala on puistomainen asuin- ja työpaikka-alue, jossa nämä tutut punatiilikasarmi henkivät varuskuntahistoriaa. Itse näen tässä myös vahvaa symboliikkaa, siis juuri siinä, että perinteinen alue, joka kehittyy kohti uutta, saa vahvan muistutuksen juurista siitä, mistä me olemme kotoisin, mitä me olemme tehneet ja mitä edelliset sukupolvet ovat meidän ajattelumme tuoneet. Muistomerkki kuvaa niin Karjalan, Petsamon, Sallan, Kuusamon, Porkkalan kuin Hangonkin evakkoja. Tällä muistomerkillä me kunnioitamme rohkeiden ja sitkeiden ihmisten koettelemuksia, uurastusta ja uuden rakentamista. Evakot ovat vaikuttaneet kaikkien meidän elämäämme naapureina, koulu- ja työkavereina, harrastuskumppaneina ja ystävinä. Jos mietin itse isoimpia saamiani opetuksia, niin kyllä ne monesti sieltä kummitädin tarinoista kumpuavat, kun hän kertoi siitä, miten maata evakkona rakennettiin, minkälaiselta se ehkä aluksi tuntui, minkälaiseksi se muuttui ja miten kuitenkin kaiken keskellä elämä kantoi. Evakkojen osoittama yrittäjyys, vieraanvaraisuus, sisukkuus, nehän elävät vahvoina jälkipolvissa. Evakkojen mukanaan tuoma kulttuuriperintö on rikastuttanut ja muokannut paikallisyhteisöjen kulttuuria ja on osaltaan ollut luomassa suomalaista kulttuuria juuri sellaiseksi, kun sen tänä päivänä koemme. Toivon tänään paljastetun muistomerkin auttavan myös tulevia sukupolvia muistamaan evakoiden tarinan osana Suomen historiaa. Arvoisa juhlayleisö, kuvanveistäjä Reijo Huttu on siis tehnyt tämän pronssisen evakkopatsaan Pekka Asikaisen 1980-luvun lopulla tekemän kipsipienoismallin pohjalta. Veistos kuvaa evakkoperhettä, kuten tässä on kerrottu. Vuonna 2015 projektille perustettiin patsastoimikunta,
se koostui karjalaistaustaisista ja henkisistä ihmisistä, jotka halusivat viedä patsashanketta eteenpäin koko sydämellään. Kiitos, että olette laittaneet itsenne likoon. Haluan kiittää opetus- ja kulttuuriministeriön valtiovallan puolesta kaikkia hankkeeseen tavalla tai toisella osallistuneita. Karjalaisen historian muistaminen on meidän kaikkien asia, ja sen eteen te olette tehneet hienoa työtä. Lisäksi haluan tässä lausua lämpimät onnittelut ja kiitokset Lahden Karjala-seuralle sekä Karjalan liitolle hankkeen alulle panemisesta ja sen menestyksekkäästä loppuun saattamisesta. Unohdetun kipsipienoismallin löytyminen on siis osoittanut suuremmoiseksi löydöksi, ja sen hedelmistä voimme nyt nauttia. Siis lämpimät onnittelut Lahden Karjala-seuralle 80-vuotisesta taipaleesta. Onnea, tänään on juhlan aika. Lämmin kiitos. Kiitos valtiosihteeri Tuomo Puumala. Karjalan liitto on järjestö, joka kokoaa maan karjalaisjärjestöjä laajasti siipiensä suojaan, joka vaalii karjalaista kulttuuriperintöä, joka vaalii karjalaista henkistä perintöä kaiken kaikkiaan. Karjalan liiton liittohallituksen ensimmäinen varapuheenjohtaja, kansanedustaja Jukka Kopra, esittää liiton tervehdyksen tähän tilaisuuteen. Arvoisat juhlavieraat, on suuri kunnia ja ilo olla täällä Karjala-liiton edustajana tässä juhlatilaisuudessa. Evakkoperheen jälkeläisenä on erityisen mieluisaa myös henkilökohtaisesti, sekä myöskin se tosiasia, että yli vuoteen en ainakaan itse ole päässyt mihinkään tällaiseen juhlaan. Ja nyt kun pääsee, että se tapahtuu iloisten karjalaisten kanssa, niin mikä sen mukavampaa. Lahden Karjala-seura on tehnyt arvokasta työtä tässä patsashankkeessa. Me tiedämme, ettei mikään hyvä ja arvokas asia koskaan tässä maailmassa synny helpolla. Ei myöskään tämäkään patsas ole helpolla tähän noussut. Niin kuin olemme kuulleet, hanke on kestänyt vuosikausia, vuosikymmeniä jopa, ja lukuisia vastoinkäymisiä ja haasteita on ollut matkan varrella, jotka Lahden Karjala-seura on kuitenkin sitkeällä työllä kumonnut ja saanut tämän hienon ja mainion patsaan pystyyn. Joku voisi kysyä, että miksi tänä päivänä tällaisten patsaiden pystyttäminen on tärkeää. Se on tärkeää esimerkiksi historiallisesta näkökulmasta. Nykyään ajan henki tuntuu olevan vähän se, ettei kovin moni ole kiinnostunut juuristaan tai historiastaan, ja sitä tämä patsas kyllä symboloi mainiolla tavalla. Se kertoo sitä tarinaa siirtokarjalaisten kärsimyksestä, jota silloin aikoinaan kärsittiin. Tuolla itänaapurissa Venäjällä on sanonta, että tulevaisuuden ennustaminen on vaikeaa, mutta menneisyyden ennustaminen on vielä vaikeampaa. Ja toden totta, kun me seuraamme sitä historiankirjoitusta, jota siellä tehdään nyt uudestaan Karjalan osalta, Sandarmohin tapahtumat sun muut, niin täytyy ihan hattua pidellä, miten mustasta muuttuu valkoinen ja päinvastoin. Sortajasta tulee sorrettu ja uhreista tulee alistajia. Tapa, jolla luovutetulla alueella kirjoitetaan tällä hetkellä historiaa uudestaan, on suorastaan hyytävää. Ja sen takia on sitäkin tärkeämpää, että meillä on tämänkaltaisia fyysisiä ankkureita, jotka palauttavat mieleen sen, mistä silloin aikoinaan oli kysymys, kun siirtokarjalaiset evakot joutuivat lähtemään Karjalasta pois. Tätä historiallista näkökulmaa mielestäni ei tule unohtaa. Toinen asia meille, joka näissä juhlissa ehkä enemmän on esillä, on sitten tämä muistopuoli, ja niitä muistoja tämä patsas myöskin symboloi varsin mainiolla tavalla. Hilkkamummini, Hilkka Kopra, oli kotoisin Terijoelta, ja hän vihki minut karjalaisiin ajatuksiin ja karjalaiseen perinteeseen. Ja silloin lapsena, kun mummin juttuja kuuntelin, niin tietenkään aina niistä ei niin kiinnostunut jaksanut olla, mutta se jäi mieleen, että
Mummin tarinat olivat aina todella positiivisia ja iloisia, ja hän kyllä kasvatti minun sen iloisen karjalaisuuden. Ja kun mummi kertoi, että Karjalassa silloin aikoinaan kärpäsetkin surisivat kovempaa, niin en sitä lapsena uskonut, mutta muutama vuosi sitten oli mahdollista käydä tuolla Äyräpääjärven pohjoispuolella Kopralan kylässä, ja kyllä siellä kärpäset olivat sellaisia peukalonpään kokoisia ja paarmatkin muistuttivat pientä varpusta, kun ne kävivät kimppuun. Että kyllä siellä Karjalassa asiat olivat hyvin. Mutta yhtä kaikki, vielä kerran onnea Lahden Karjala-seuralle siitä, että te olette sitkeästi tämän hankkeen saaneet läpi. Tämä patsas symboloi evakkojen siirtokarjalaisten roolia siinä taistelussa ja kärsimyksessä, jota Suomen kansa aikanaan kävi vapauden ja totuuden puolesta, ja onnettelut ja kiitokset mainion projektin läpiviennistä Karjalan liiton puolesta. Hetken kuluttua siirrymme juhlan kolmanteen vaiheeseen, jossa onnitellaan Lahden Karjala-seuraa sen 80-vuotisen taipaleen osalta. Mutta tämä paljastustilaisuus päätetään yhteislauluun. Tietysti koronarajoitukset huomioon ottaen emme laula suoraan toistemme naamaa päin, vaan sopivilla korona-etäisyyksillä laulamme Jean Sibeliuksen Finlandian tutuilla V.A. Koskenniemen sanoilla. Ja esilaulajina ovat Hannu Lehtonen, Eki Jantunen ja Eki Liikanen. Ja eiköhän tilaisuus ole sen verran juhlava, että laulamme Finlandian seisten. Oi Suomi, katso sinun päiväs koittaa, yön uhka karkoitettu on jo pois. Ja aamun keulu kirkkaudessa soittaa, kuin itse taivaan kansi saa. Hyvät naiset ja herrat, jatkamme Lahden Karjala-seuran 80-vuotisjuhlilla, jotka itse asiassa piti olla jo viime vuonna, mutta koronatilanteen vuoksi ne juhlat siirtyivät tähän vuoteen. Lahden Karjala-seuran 80-vuotisjuhlat juontaa Seija Vanhatalo.
Liput poistuvat. Upea evakkopatsas seisoo siinä edessämme. Ja he saivat lapsia, ja heidän lapsensa saivat lapsia. Ja he jaksoivat jatkaa elämäänsä, vaikka olivat menettäneet kaiken. Tänä päivänä evakkojen jälkeläisiä on joukossamme jo noin yli miljoona. Heitä yhdistää puheliaisuuden ja huumorintajun lisäksi se verenperintö, jota joskus on kutsuttu myös juurettomuudeksi tai kaihoksi. Tämä on se tunne, joka varmistaa sukupolvelta toiselle sen tosiasian, ettemme saa koskaan unohtaa, kuinka syvällä Karjalan mullassa juuremme ovat. Evakot perustivat useita Karjala-seuroja, ja pyydänkin tässä välissä Raimo Koukosta puheenjohtajaa siirtymään jo tänne lavan läheisyyteen. Ja siellä yleisössä saattaa olla henkilöitä, jotka haluavat laskea kukka tervehdyksen patsaalle. Sen voi tehdä myös nyt. Monet evakoiden jälkeläisistä tuossa 50 hujakoilla ovatkin löytäneet tiensä näihin erilaisiin Karjala-seuroihin, pitäjäseuroihin ja sukuseuroihin. Yksi näistä evakkojen perustamista seuroista on Lahden Karjala-seura, jonka vaiheista nyt teille tulee kertomaan seuran puheenjohtaja Raimo Koukonen. Ole hyvä, Raimo. No niin, ääneni tunnette ja tervetuloa vielä kerran lämpimästi tämä meidän juhlaamme. Jatketaan tässä seuraamme 80-vuotisjuhlan merkeissä ja yritän mennä tästä nopeasti, koska varmaan jo niin sanottu ruokasuoni ja vähän siellä jo kutkuttaa, että päässään sitten aterioimaan. Mutta meillähän tilanne oli sellainen, että talvisotahan loppui 13.3. Ja siitä sitten vähän aikaa oltiin niin kuin aseet hiljaa ja sitten hommahan jatkui sitten siinä 25.6. alkoi uudet rytinät siitä, jotka kesti sitten 19.9.44 saakka. Mutta karjalaiset olivat aktiivisia ja jo vuonna 1940 18.11. perustivat ensimmäisen Karjala-seuran, Lahden karjalaiset. Kunnes sitten alkoi tämä uusi rytinä, niin sanottu naapurin kanssa tämä maaottelu, niin siinä sitten edittiin siihen malliin, että saatiin uusi evakkolähtö sieltä tänne päin ja tännehän sitten lopullisesti jouduttiin jäämään. Mutta vuonna 1946 Lahden karjalaiset rekisteröitiin sitten virallisesti Karjala-seuran nimellä ry:nä. Tästä eteenpäin toiminta on ollut monenlaista. On eletty sitten niin sanottua vuoden 60 tai vuotta jo 50, 60, 70. Siinä alkoi sitten niin sanottuja tilanteita, kun Lahden karjalaisiin kuului karkeasti semmoinen reilu yli 2000 jäsentä. Pikkujoulupaikat oli tosi tiukulla, että mistä löytyy niin isot tilat, mutta aina juhlat pystyttiin järjestämään. Vielä tähän päivään mennessä niin karjalaisia pikkujouluja joulukuussa järjestetään. Köhö.
Hallitus on moneen otteeseen muuttunut tässä hommassa. On kuljettu monenlaista tietä. On useammat johtajat jo tässä vaihtaneet, mutta vuonna 2000 Lahden Karjala-seura erkani tästä niin sanotusta, että Lahden karjalaiset lopetettiin ja siirryttiin sitten Lahden Karjala-seuran riveihin. Perustettiin uusi Lahden Karjala-seura ry, joka on jatkanut tähän päivään toimintansa. Ja tilanne on nyt sitten se, että nyt ollaan tässä patsaan paikalla, joka on varmaan meidän suurin työ ja tulee olemaan pitkään aikaa. Ja tilanne on siinä vähän muovautunut, koska olemme myös tämän patsaan omistaja. Lahden Karjala-seurat omistaa patsaan ja voin ivallisesti heittää sitten näille rahamiehille haasteen, että voivat jättää kyllä tarjoukset siitä, niin voidaan neuvotella. Kiitoksia. Mutta tästä eteenpäin niin haluan tästä ottaa meidän hallituksen jäsenet tänne sisälle. Yksitellen tässä on meidän sihteerimme, Karjala-seuran sihteeri Anneli Arminen. Sieltä sitten saanko pyytää Mauri Tannisen tänne lavalle. Mauri on pitkään ollut meillä niin sanottu varapuheenjohtajan titteliä käyttävä tässä. Esittelen nämä saman tien tästä nämä muut sillä aikaa, kun Mauri kävelee tänne. Niin tässä on sitten meidän jäsenasiat hoitava Anja Lindholmi. Siitä eteenpäin mennään. Sitten tulee meidän jäsenen tässä seurassa myös patsastoimikunnan sihteerinä, niin on Sini Keituri. Sitten meidän yksi uurastajia, Pekka Utriainen. Sieltä sitten seuraavana nimi viittaa aika paljon tuonne Karjalaan. Miehen sukunimi on Torkkeli, etunimi Taisto. Sitten on Liivin Karjalan puolelta on Juhani Röynä. Sitten kuultiin tässä varapuheenjohtajamme Mauri Tanninen. Tervetuloa. Tässä ollaan kokonaisuudessaan tämän päivän meidän hallitus. Sitten täältä puuttuu Matti Huomo. Ja oliko muita? Meitä on 2, 4, 6. Eipä muita puutukaan sitten. Siellä on vanhoja seuramme jäseniä ja sihteereitä sun muita näkyvissä täältä, kun katselee, niin oikein ilo nähdä teitä. Mutta tästä enempää, niin en lähde pilkkomaan tätä aikaa enempää, koska kuljetaan niin sanottu minuuttiaikataululla, niin sopiiko sillä viisi, että lähdemme ottamaan onnitteluja vastaan. Pyydän sieltä Seijan välityksellä sitten järjestyksen tämän hommaan. Ja ensimmäisenä onnittelutervehdykset Lahden Karjala-seuralle tuovat Mikkelin hiippakunnan piispa Seppo Häkkinen ja koko Suomen arkkipiispa Leo. Tämän jälkeen tulee Karjalan liiton tervehdys Martti Talja, Karjalan liiton liittovaltuuston ensimmäinen varapuheenjohtaja, sekä yhteisöt voivat tuoda tervehdyksiä vuorollaan. Arvoisa juhliva Lahden Karjala-seura, Mikkelin hiippakunta jatkaa historiallisesti
luterilaisen Viipurin hiippakunnan perintöä. Ja ne alueet, joissa karjalaiset olivat ja sodan jälkeen evakkoon lähtivät, ennen kaikkea suuri joukko, niin kuin ollaan kuultu, niin päätynyt tänne Lahteen, ovat nykyisin myös Mikkelin hiippakunnan aluetta. Ja tuo pitkä jatkumo Viipurin hiippakunnan ajoista tähän päivään kertoo siitä, kuinka hiippakunnalle karjalaiset ovat erittäin tärkeä. Voisi sanoa, että Mikkelin hiippakunta on tässä mielessä karjalaisten hiippakunta. Haluan lämpimästi onnitella juhlivaa Karjala-seuraa ja toivottaa teille, teidän toiminnalle ja kaikille karjalaisille hyvää Jumalan runsasta siunausta. Arvoisa juhlayleisö, ortodoksisen kirkkomme puolesta onnittelen teitä Lahden karjalaisina. Onnittelen tuosta saavutuksesta ja tuosta patsasta, jonka valjastuksen olemme juuri nähneet. Tämä teidän järjestötoimintanne karjalaisuudessa alkoi siis heti talvisodan jälkeen. Olette tehneet sitten yli 80 vuotta. 20 vuotta taisi olla viime vuonna, mutta ihan olympialaisetkin vietettiin vuosi myöhässä, niin tänäkin juhlanne voidaan viettää vuosi myöhässä. 80 vuotta, se sisältää monta päivää. Ja tahdon vaan viitata siihen, että kun arvioi tätä aikaa, niin kuinka monena päivänä te ja me kaikki karjalaisina olemme pitäneet muistossa ja elävänä sitä kulttuuria, jota edustamme. Olemme muistaneet niitä evakkolaisuuden päiviä, joissa liikuttiin edestakaisin, lähdettiin ja mentiin ja lähdettiin taas ja niin edelleen. Kun henkilökohtaisesti myös saa tuntea tuhansia ja tuhansia evakkoperheitä ja heidän edustajiansa kaikkialla eri puolilla tätä Suomen maata, niin tiedän monenlaista kohtaloa. Kaikkihan ne ovat raskaita, mutta kaikissa niissä on kuitenkin elänyt toivo paremmasta ja tulevaisuudesta, ja tänä päivänä me saamme toteuttaa sitä. Minä toivon, että me aina historiassa palaamme noihin aikoihin. Viime päivinä tai viime viikkoina olen seurannut televisiosta sitä hyvin mielenkiintoista ja avaavaa keskustelua, jossa Lasse Lehtinen ja Seppo Hovi ovat käyneet tätä meidän historiaamme läpi. Ja meillä on paljon mahdollisuuksia tuntea tuota, tutustua siihen ja kertoa siitä eteenpäin, että meidän kulttuurihistoriamme kaikessa vahvuudessaan, kaikessa suuruudessaan, kaikessa rikkaudessaan pysyy elävänä mittaamattomaan tulevaisuuteen. Onnittelen siis tuosta patsasta vielä, vaikka meillä on varmasti paljon erilaisia asiantuntijoita sanomaan siitä mitä tahansa, mutta se on kuitenkin teidän rakkautenne, teidän uskollisuutenne työ. Te olette näyttäneet toteen jotakin teidän arvoistanne sen kautta. Onneksi olkoon ja siunausta. Hyvät karjalaiset, heimoveljet ja sisaret, hyvä juhlayleisö. Minulla on ilo tuoda Karjaliiton onnittelut juhlivalle Lahden Karjala-seuralle. Seura on maamme vanhimpia, perustettiinhan se kohta talvisodan jälkeen 18.11.1940. Lahdessa suhtauduttiin jo tuolloin yli 80 vuotta sitten positiivisesti uusiin potentiaalisiin lahtelaisiin. Kuten olemme varhemmin kuulleet, Lahden kaupunginjohtaja Uuno Takki, myöhempi ministeri, oli aktiivinen houkuttelemaan luovutelta alueelta yrittäjiä asettumaan Lahteen.
Kerrotaan, että hän oli konkreettisesti talvisodan evakkoja vastassa Lahden asemalla. Lahteen asettuikin 50 yritystä, enimmältä osin Viipurista, ja Lahden väkiluku kasvoi 10 000 Karjalan evakolla vuoteen 1950 mennessä. Lahdessa karjalaisuus on edelleen vihreä ja se on karjalaisuuden pääkaupunki. Toinen syy onnitella juhlivaa seuraa on evakkopatsaan saaminen tänne Lahden Hennalaan. Tässä hankkeessa puheenjohtaja Raimo Koukosen panos on ollut merkittävä patsastoimikunnan puheenjohtajana. Taiteilijoiden Pekka Asikaisen ja Reijo Hutu muovaava evakkopatsaan hahmot katsovat huomiseen onnistuneesti. Elämä jatkuu uusissa olosuhteissa meillä täällä Hämeessä. Poika äitinsä ja sisarensa kanssa on lähdössä karjalaiseen juhlaan, kuten olemme kokoontuneet tähän juhlaan tänne Hennalaan. Perhe on saanut antaa suurimman uhrinsa isämaan puolesta. Perheen isä on kaatunut taistelussa isämaan puolesta. Karjalaista sotavainajista suuri osa lepää luovutetun synnynseutunsa hautausmaissa. Usko oikeudenmukaisuuteen kotiseudun säilyttämisessä oli tuolloin vahva. Karjalan liiton arvoja ovat karjalaisuus, yhteisöllisyys ja elämän myönteisyys. Nämä tunnistan käytännössä edelleen meidän jokapäiväisessä toiminnassamme. Karjalainen yhteisöllisyys on vuorovaikutteista, vieraanvaraista, avointa ja suvaitsevaa. Myönteinen elämänasenne, mukautumiskyky, tunteiden jakaminen ja toisesta välittäminen kuuluvat kiinteästi heimomme piirteisiin. Karjalan liiton kuluvan vuoden teema on karjalainen identiteetti. Identiteetti liittyy karjalaisiin juurimme ja konkretisoituu pyrkimyksissä kulttuuriperintömme säilyttämiseen ja ilmentämiseen. Alkuperäinen karjalainen kulttuurimaisema on ikiajoiksi tuhoutunut. Kylät ja taajamat, hyvin hoidettuine, rakennuksineen, pihoineen, peltoineen ja metsineen ovat poissa. Karjalaisen kulttuurimme, se rikastuttaa tämän päivän suomalaisuutta ja on osa suomalaista kulttuuriperintöämme. Toivon, että Karjalan historia, perinne ja karjalaisiin juuriin liittyvä tieto kiinnistää entistä useampaa karjalaisjuurista ja muuta nuorta. Vain henkilökohtaisella tasolla omaksuttu tieto siirtyy. Tiedon arvotus on aika- ja ympäristösidonnainen. Karjalan liitto edistää ja tekee tunnetuksi osaltaan karjalaista ruoka- ja käsityö- ja musiikkiperinnettä. Sukututkimuksessa olemme edelläkävijöitä. Karjalan alue asuinympäristönä pitäjineen ja hautausmaineen avautuu monimuotoisuudessaan vasta vierailijoille ja auttaa osaltaan ymmärtämään meidän karjalaisten historiaa. Tunnetuinta karjalaisuudessa on varmasti ruokaperinne. 5 vuotta sitten tervehdyksessään juhlivalle seuraalle Karjalan liiton silloinen toiminnanjohtaja Satu Hallenberg totesi muun muassa: karjalainen kokkimestari on käynyt täällä Lahdessa opastamassa täkäläistä Fatserin leipomoa siitä, miten Karjalan piirakoita voidaan valmistaa. Kaiken lisäksi Karjalan piirakko on päässyt myös postimerkin aiheeksi. Lopuksi en voi olla kertaamatta, että vastuu karjalaisuuden säilyttämisestä on meillä jokaisella karjalaisella ja siitä kiinnostuneella. Tämä Lahden Karjalaseuran juhla ja paljastettu muistomerkki tulevat muistuttamaan meitä Karjalan kansan ja muiden evakuoiden suurista kärsimyksistä. Suomi otti meidät hienosti vastaan. Kiitos siitä. Karjalan liitto on luovuttaa tässä Lahden Karjalaseuralle adressin, jonka teksti kuuluu: arvokkaasta karjalaisesta harrastus- ja kulttuuritoiminnasta 80-vuotis syntymäpäivänänne onnitellen ja antoisasta yhteistyöstä kiittäen, Karjalan liitto ry, Outi Örn, puheenjohtaja, Pertti Hakanen, toiminnanjohtaja. Lisäksi haluan luovuttaa Arvo Tuomisen kirjan Karjala, koko tarina. Suosittelen sitä kaikille luettavaksi. Siinä kerrotaan niin Suomen puoleisen kuin rajan takaisen Karjalan historiasta ja nykypäivästä. Onneksi olkoon.
Ja arvoisat Karjalaseuran, Lahden Karjalaseuran edustajat, minulla on kunnia esittää Karjalan liiton Päijät-Hämeen piirin ja Heinolan Karjalaseuran onnittelut juhlivalle seuralle. Me olemme jättessä useamme vuoden seuranneet tätä patsashanketta ja kyllä meillä yhteistoimintaakin vuosien saatossa ollut Lahden karjalaisten kanssa. Ja jos ajatellaan niin piiritasolla, niin kyllä se on sitä kanssakäymistä, mitä ollaan. Ja nyt tämä teidän viimeinen voimaponnistus tässä viime vuosina, mitä nyt tässä juhlassa juhdimme, niin tämä on kunnioitettava saavutus. Suuret onnittelut tästä ja kaikkea hyvää teille jatkossa. Minä lopuksi tästä onnitteluadressista Toivo Lyyran sanoin, Karjala syöpynyt sydämmehen, vaikka tie kulkisi kunne. Kestävä aina on karjalainen heimo henki ja tunne. Kiitos. Onne. Hyvät ystävät, Lahden seurakuntien puolesta haluan lämpimästi onnitella 80 vuotta täyttävää Lahden Karjala-seuraa. Haluan myös kiittää seurakuntien puolesta siitä tarmosta, elämän kokemuksista, yritteliäisyydestä, tunteiden ilmaisun voimasta, jota olette tuoneet tähän kaupunkiin ja kirkon elämään. Ja tässä karjalaisessa elämänotteessa näen toteutuneeksi yhden Vanhan testamentin lupauksen, joka toteutuu elämän muutoksen keskellä. Toimikaa sen kaupungin puolesta, johon minä olen teidät siirtänyt. Rukoilkaa sen puolesta, sillä sen menestys on teidänkin menestyksenne. Tätä toimintaa, Jumalan siunaamaa toimintaa, on nähtävissä karjalaisten ihmisten ja seurojen ja yhteisöjen elämässä. Toivon sitä edelleen 80 vuotta täyttävälle Karjala-seuralle ja kaikille läsnäolijoille. Tuosta konkreettinen aikaansannos on paitsi tämä patsas, joka on sitkeän työn tulos, niin kuin tänään olemme kuulleet, myöskin se Ristinkirkon mäellä oleva patsas, jonka Lahden karjalaiset 1953 sai aikaan Karjalaan jääneiden vainajien muistoksi pystytettynä. Seurakunta antaa jäsenilleen, kun he täyttävät 80 vuotta, niin kirjalahjan. Ja sen tähden Karjalan seurakin saa tänään kaksi kirjaa lahjaksi. Toinen on Lahden seurakuntien historiateos ja toinen on sitten tämmöinen lupauksia, ikuisia ajatuksia rakastavan Jumalan huolenpidosta. Onnea ja siunausta Karjalan seura 80 vuotta. Arvoisa yleisö ja hallituksen jäsenet, haluan toivottaa Lahden karjalaisten seuralle 80-vuotisonnettelut. Tässä on sanottu aikaisemmin paljon asioita, jotka ovat tosia. Minulla ei ole siihen juuri mitään lisättävää. Ojennan tästä Raimolle tämmöisen.
äskeinen onnittelija oli Karjalaisten tarinakerhon varapuheenjohtaja Martti Kopponen. Arvoisa juhlaväki ja Lahden karjalaisseura, sydämellinen kiitos tästä hienosta juhlasta ja hienosta työstä, mitä olette saaneet aikaa. Onneksi olkoon. Tässä on äyräpään vaakuna. Täällä on, tästä löytyy adressi ja kassi kotiin viety. Onnittelut. Imatsadun karjalaiset haluaa onnitella Lahden karjalaseuraa. Ja tuolta löytyy sitten piirakoita, että minulla on leipuri mukana, mikä on ne tehnyt, ja me tuotiin ne aamulla teille tänne juhlittavaksi ja syötäväksi, niin ei muuta kuin onneksi olkoon. Kiitoksia. Hallitus poistuneen lavalta ja odotamme tänne esilaulajia, sillä hetken päästä noustaan me yhdessä kaikki riemu rinnoin laulamaan Karjalaisten laulu. Karjalaisten, joo. Sehän myö tehtävä. Avot paras laulu. Joo. No, sit syö. Sit syö. Moi. Moi. Ja nämä säkeistä. Sanni tulee laulamaan. Yes. Loisessa Suomessamme, oisko maata armaampaa, kuin on kaunis Karjalamme, laulunla ja kotimaa. Lauluna sen posket kuohu, järven aallot loistua, säveleitä salot kuohu, ikihonnat humajaa. Laulona sen kosket kuohu, järven aallot loistua, säveleitä salot kuohu, ikihonnat humajaa. Ei ole meillä rikkautta, eikä maamme hiljaavaa, vaan on laulun runsautta, kylvämättä kasvavaa. Sit ei pane kiinän alla, eikä pohjaan pakkaset, se ei sorru sortamalla, sitä ei myö rakeet. Sit ei pane kiinän alla, eikä pohjaan pakkaset, se ei sorru sortamalla, sitä ei lyö rakeet. On sa vaino Suomeamme, kovin kourin koittelee. Silloin kurjaa Karjalamme, Suomen suru soittelee.
ja kun onnen päivä koitto, Suomelle taas sarasta. Silloin riehun suuri soitto Karjalasta kajahtaa. Ja kun onnen päivän koitto, Suomelle taas sarasta. Silloin riehun suuri soitto Karjalasta kajahtaa. Lahden Karjala-seuran Martti Koukonen pyysi välittämään onnittelijoille kiitokset. Äiti, pääseekö jo syömään? On niin kova nälkä. Tulkoon punukat syömähän, nyt pääsee, mutta ensiksi myös siunataan ruoka. Hetken kuluttua vuorossa aterian ja kotimatkan siunaukset koko Suomen arkkipiispa Leon ja Mikkelin hiippakunnan piispa Seppo Häkkisen johdolla, jonka jälkeen kutsuvieraat voivat sitten siirtyä tuonne upseerikerhon sisätiloihin ja aterialipun lunastaneet katettuun telttaan aterioimaan. Lämpimät kiitokset kaikille osallistumisesta. Passibo Ylen äijy, nousemme nyt yhdessä siunaushetkeen. Kaikkien silmät vartioitsevat sinua, Herra, ja sinä annat heille heidän ruokansa ajallaan. Sinä avaat aulisti käteesi ja ravitset suosiollisi kaikki, jotka elävät. Kunnia olkoon Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle, nyt ja aina ja iankaikkisesti. Aamen. Herra armahda, Herra armahda, Herra armahda. Kristus Jumala, siunaa palvelijoittesi ateria ja pyhitä ne, jotka sitä nauttivat, sillä sinä olet kaiken siunaaja ja pyhittäjä, nyt ja iankaikkisesti. Aamen. Olkaa hyvät. Hyvät juhlavieraat, kun ruokailun jälkeen sitten lähdemme kotimatkalle, niin mihinkä voisi kiteyttää tämän juhlapäivän ja näiden itse asiassa useamman juhlan tarkoituksen tai sen, mikä elämä oikein on. Ja itse kiteytän sen sanoihin, elämä on matka. Tämä yksinkertainen perustotuus on konkretisoitunut karjalaisten kohdalla toisella tavalla kuin monien muiden suomalaisten elämässä. Tätä matkaa me teemme. Tänään on muistettu Karjalan heimon evakkomatkaa tai oikeastaan kaksinkertaista evakkomatkaa. Tänään paljastettu patsas evakkojen ja heidän läpikäymiensä elämänvaiheiden muistuksi. Ja samalla tuo patsas ja sen tärkeä tehtävä on säilyttää tieto evakkojen historiasta myös tulevien sukupolvien muistossa. Elämä on matka. Tänään olemme juhlineet myös Lahden Karjala-seuran 80-vuotismatkaa. Niin kuin olemme kuulleet, monenlaisia myötä- ja vastoinkäymisiä, monenlaista matkaa on 8 vuosikymmenen aikana tehnyt. Elämä on matka. Psalmissa 121, jota on kutsuttu matkalauluksi, on sanat, minä kohotan katseeni vuoria kohti. Mistä saisin avun? Minä saan avun Herralta, häneltä, joka on luonut taivaan ja maan. Herra ei anna sinun jalkasi horjua, väsymättä hän varjelee. Herra varjelee kaikki sinun askeleesi, sinun lähtösi ja tulosi, nyt ja aina. Siunatkoon ja varjelkoon teitä, kaikki valtias ja armollinen Jumala, Isä ja Poika ja Pyhä Henki. Aamen.
Minä olen Helka Vilenen, oma sukua Kutri, ja olen Andreasta kotoisin ja lähtenyt 2 kertaa sieltä kotoa. Ja muistan oikein hyvin lähdön. Ja meille oli 5 kilometriä Andrean asemalle matkaa, kun myös sitä sitten mentiin jalkaisin sinne ja oli pienempiä siskoja ja veljiä. Ja sitten viimeiseltä päästiin Andrean asemalle ja muistan sen, miten paljon meitä oli, että ihan sille, niin kuin voi sanoa, mustana oli väkeä ja kaikki vaan sinne samaa junnaa piti päästä. Ja eikä sinne päässyt. Ja sitten tämmöinen hassu tapaus, kun minun Kaisa-täti oli hirmuisen iso ja lihava ihminen, niin tämmöinen on jäänyt lapsen mieleen, kun härkävaunu meitä lastattiin. Niin hän ei päässyt millään siihen ylös, niin sotilaat tuli nostamaan hänet ja kierittiin sen lopun matkan sitten sinne härkävaunun lattialle. Ja niin me päästiin, saatiin juna täyteen, se vaunu täyteen ja päästiin lähtemään. Sen verran otin selvää serkkupojalta, joka on 85-vuotias. Hän oli 7-vuotias, niin hän kertoi, että se oli 17. päivä. Karjala sieltä piti lähteä pois. Heillä oli tarkoitus lähteä saunaan, mutta käsky tuli, nyt on äkkiä lähettävä. Ja venäläiset tuli jo 20. päivä valloitti Viipurin ja siinähän sitten ei muu auttanut kuin jalat alle. Ja eli minulla oli ikää silloin, kun lähdettiin evakkoon, niin 3 kuukautta ja 14 päivää, että tällainen on minun tarinani. Kiitoksia. No sitten on Pekka Utriainen. Joo, minähän en ole elävästi tiedä siitä mielessä mitään, että olen kuullut vaan vanhempien juttuja, vaan koko suku on karjalaisia. Äiti syntynyt Uuraassa, siis Viipurin ulkosatamassa. Syväsatama. No Syväsatama ja isä oli Jääskessä. Ja sieltä ne sitten jossain vaiheessa toiset kohtasi ja naimisiin meni. Siskoni on syntynyt Ensossa. Ja sitten mun veli ja minä olemme syntyneet täällä Lahdessa. Ja sitten nämä evakosta lähtivät Parkanoon vanhemmat. Ja sieltä sitten valuvat Orimattilaan ja sitten Lahteen. Ja ne jäivät pysyvästi asumaan. Ja kiitoksia. Tällaisia tarinoita on kuullut. Sitten otetaan tämä meidän käsitaituri, eli patsaan luoja, niin Reijo Huttu kertoo omaa tarinaansa. Hän on niin sanottu Pohjois-Karjalasta kotoisin. Joo, mä oon tosiaan Reijo Huttu ja Kuoveista. Ja mä oon niin syntynyt Suomussalmella, että meillähän oli se pitkä raja. Ja meilläkin oli sitten leikkipaikkoja, oli siellä näitä korsuja ja juoksuhautoja, mistä leikittiin pienenä poikina, hyvin vaarallisia leikkejä. Että tämmöistä on minun elämässä siellä lapsuudesta. Ja sen verran vielä sieltä asuinpaikasta, että muistan miten huonekalut oli. Ja muistan pihan hiekkalaatikon, punaisen ulkorakennuksen. Ja muistan lentokoneiden äänen. Siinä oli mitä mun evakkomatkaan lähtöä tuli. No sitten siirrytään meidän varapuheenjohtaja Mauri Tanniseen. Mauri on vähän nuorekkaampaa ikäpolvea, että ihan evakkoon joutunut lähtemään, mutta kertomuksia löytyy. Joo, kylläkin täytyy myöntää, että evakkomatkasta en tiedä yhtään mitään, mutta tarinoita on kuullut paljon. Nyt on niin, että tiedän sen, että isäni oli lähtöisin Räinsälästä ja sitten myöhemmin muuttivat Suotniemeen. Ja ensimmäinen evakkomatka suuntautui tuonne Ylistaroon Pohjanmaalle. Ja kuinkahan siinä kävikään sitten, en tiedä kuinka pitkä olivat, mutta toimin miehenä ja löytin sieltä vaimon itselleen, eli äitini. Palasivat
palasivat sitten Suotniemeen, jonka osuuskaupan hoitajaksi äitini sitten ryhtyi sinne välirauhan aikana. Ja sitten palasivat uudestaan takaisin tuonne Hämeenlinnaan. Itse olen sitten putkahtanut maailmaa tuolla Hattulan kunnan alueella yhden kartanon olohuoneessa. Sitten tapahtui tietysti niin, että kun on vähän karjalaista ja pohjalaista, niin siellä on sellaista pientä ristiriitaa välillä, mutta karjalaisuus on aina voittanut. Teille käsky kuului rajoillamme seistä, oli tehtävänne silloin mahdoton. Sinne jäivät ikuisesti monet teistä, teki valintojaan käsikohtalon. Ovat rajalliset elämämme päivät, emme koskaan tiedä kenen vuoro on. Monet palas, mutta liian monet jäivät, vuoksi kodin, isänmaan ja uskonnon. Ilman ontuvaa ystävääni, olisimme vain läntisin lääni. Ilman miestä, jonka jalka on nyt kuuta, olis arkipäivä 6. joulukuuta. Ilman teitä selvinneitä jostain sieltä, puhuisimme nyt vierasta kieltä. Ilman heitä, joiden ristit ovat puuta, olis arkipäivä 6. joulukuuta. Mene umpeen sielun haavat, emme niitä pysty teille korvaamaan. Aivan liian harvat meistä nähdä saavat, kun me itsenäisyytämme juhlitaan. Vielä vapaa on ja itsenäinen maamme, se on sitä vuoksi suuren urheuden. Mielin Suomen lippuun katsokaamme, kiitos teidän, se on sinivalkoinen. Ilman ontuvaa ystävääni, olisimme vain länkisin lääni. Ilman miestä, jonka jalka on nyt puuta, olis arkipäivä 6. joulukuuta. Ilman teitä selvinneitä jostain sieltä, puhuisimme nyt vierasta kieltä. Ilman heitä, joiden riskit ovat puuta, olis arkipäivä 6. joulukuuta. Ilman heitä, joiden riskit ovat puuta, olis arkipäivä 6. joulukuuta. Sattuma osuu sitten kuitenkin silloin tällöin. Ihan nuoria. Morjesta! Jalanjäljet. Just. Joo. Ai joo. Kolme senttiä on tää tyttö kutistunut, kun mitattiin. Mm-hmm.
Kyllä minä olen tosi tyytyväinen siihen, että se sinne tuli upseerikerolle, että oikein. Se on upea paikka, se on puistot taustalla ja kaikki on ja hyviä yhteyksien päässä kuitenkin on. Että kiitos kaikille, jotka on tätä asiaa ollut ajamassa ja vetämässä ja on tukea saatu paljon siihen. Muun muassa tämä upseerikerhon omistaja Ilkka Koskinen. Hänelle kanssa suuret kiitokset.